Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. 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 Makkarapaketin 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 kyljessä. Se on. Kyllä se on melkoinen. Makkara. Se. Et voi olla tosissas. Sä olet vanha kunnon makkaramies. Paraskin puhumaan. Mitäs toi tarkoittaa? Seppo, hei! Mitä helvetti? Mun olisi pitänyt heti arvata, että jotain pahaa tulee vielä tapahtumaan. Miten niin? Ole hyvä ja poistu. No hyvä on! Terve menoon! Terve menoon! Terve menoon! Terve menoon! Terve menoon! Terve menoon! Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin. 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 Makkarat. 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 Terve! Voi helvetin helvetin. Mitäs makkarakauppias? Käykö se kauppa? Kyllä, käy. Puhelin on poika hoitaa tätä kauppaa niin kuin parhaaksi näkee. Sehän hieno. Se onkin haasteellista puuhaa se makkaraminen. Tulit sä ostamaan tänne makkaraa vai? Mitä sä oikein iniset siinä? Ostereita. Tässä kaupassa ei kyllä myydä mitään kurmeita ostereita, vaan makkara. Ja punaista lihaa. Isma, ota isistä. Rauhoitu ite! Nyt sä pakkaat sun makkaran ja heti. Tai muuten mä en vastaa seurauksista. Terve menoon! Terve menoon! Terve menoon! Terve menoon! Terve menoon! Terve menoon! Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin kyljessä. Makkarapaketin. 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 Makkarat. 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 Pakkaa tavaras heti! Heti! Hyvältähän se kuulostaa. Joten tänään MasterChef-keittiö joutuu jättämään. Seppo. Mä arvasin sen. Niin varmaa, joo. Sua ei tunnista edes äitis. Todella hyvä tämä kastike. Kiitos. Resepti oli siinä makkarapaketin kyljessä.